Ja, det var. Har jeg siden det? Emma her on mastervalluuden. Pidetäänkö securityn arealle? Joo, vaikka. Pidetään vaikka tohon nurkkaan. Oh, tos. Mä kierrän sen selkään. Se kaveri on tossa. I'm taking fire. Äijä on tossa. Moving. Peace. Sininen merkki. Räkki. Mä kierrän. Merkkaan vielä jos näet. On edelleen siin. Joo, oota, mä oon tässä ihan vieressä. Kauni. Joo, mä käyn hoitelee. Talas, pääse kaupalle. Downi. Toinen on kaupalla. Nyt mennään stannaan nyt. Ei vittu, mä oon downis. Selfaa. Täppäät mut sit vähän myöhemmin, joo, hyvä. Toinen on siinä talon kulmassa. Mä menen ylös. Äijä jossain tossa. Äijä tuli muhun luo. Ampumus. Eikö se tule suhu? Se on täs. Sillä tuli joku lagi. Se on alakerras. Se ampuu seinään. Mennään yläkertaan. Mitä helvettiä? Vittu se varmaan huutaa. Se varmaan huutaa. Siinä on muuten. Kolme tiimiä, 4 playeri, kaikki on siellä. On alemmas kerros. Tää tulee ylös. Armorboxi, nasse. Kaksi tiimiä, 3 playeri. Eli 2-1 meille. Yksi kaveri leijailee. Leijailee se ei. Onks se ainoa? Pitäisikö mun mennä katolle kuitenkin? Mis ne on? Näkyyks niitä? Missä toinen on? No, se on sun luona se toinen. Jäi missä? Fuck. Sä saa tosta. Teet pitää. Fuck. Joo, se on. No, hyvä. Vittu, mä katsoin. Mä katsoin tosi huonosti sen. Mä katsoin, että se on jossain aivan muualla, vähän niinku karttajalla. Sen jälkeen bukkeriin. Mä hyökkäs kulman taakse tai tälleen, että... Tai toinen, jos joku kurkkaa jostain ikkunan pielessä, niin ammut sen jälkeen vielä muutaman laukauksen. Just näin. Noniin, page up.